Hello! Mä oon Pakpa, ja niin kuin näkyy, täällä on paljon höttiäisiä ja hetkonen. Etteis kuka siellä oli oven takana? I don't like this. Mutta on tosiaan jakso 53, mä vaihdoin nää ikkunat täällä, tää on tosi ahdasta. Niin, eli, mitä mä pitäis sanoa? Niin mä vaihdoin nää ikkunat täällä ja kaikkea muuta naissuu ja... Mut niin, tänään on tosiaan jouluaatto, 24. päivä joulukuuta. Perfecto, oikein ihanaa joulua kaikille teille siellä ruudun takana ja viettäkää oikein ihana päivä ja nauttikaa myöskin videosta näin joululahjojen ohella ja kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä lahjoja te saitte tai mitä teidän päivä on mennyt. Tell me! Ja mitähän muuta interesting muuta, koska katsokaa mitä täyttä täällä on. Siis oh my god, täällä on täyttä. Ja tosiaan viime jaksolla mä rakensin tai sitä edellisellä yli viikko sitten mä tein mun ekan mehiläisfarmin, mutta nyt tällä jaksolla olisi vähän semmoinen jouluspesiaali, että niinku teidän pyynnöstä mä tein päivittää mun taloni ulkonäköä, joten let's do this boys and girls! Homman deduksena olisi tosiaan tehdä semmoiset oikein isot muutokset, että Akua Nikuakin jää mun taloni varjoon. Eli makuuhuone. Tämä on viimeinen yö tässä makuuhuoneessa, jos kaikki onnistuu niin kuin mä haluan. Tai niitä hiuksia on mun mikki täynnä. Täältä voisi ottaa nämä lasit kaikki tänne. Ja olisiko täällä niinku... No kiveä. Sitäkin mä voisin haluta oikein niinku roimasti tänne mukaan. Eli koivu, noita... Minne mä oon menossa, kun mä pääsen täältä sinne ylös? Eli toisin sanoen mä ajattelin, että mä rakennan ylöspäin. Ja koska mulla on tätä... Tää talo on tällainen wannabe koivutalo. Niin mä ajattelin, että mä rakennan tänne sitten niinku tällä koivulla ylöspäin kuitenkin. Laitetaan tätäkin puuta korkeammalle. Ja sitten noita lehtiosiakin laittaa korkeammalle. Tässä menee paljon HP:ta ja mun linnuilla on paljon asiaa niinku. Oh my my. Niin mä sain tehtyä nää lehdet tänne. Ja pakko sanoa, että tää näyttää tältä ylhäältä päin ihan naissulta. Mut mä en tiedä, miltä tää näyttää alhaalta päin. Mut ennen kuin me siitä välitetään, niin... Niin. Tehdään tänne tää lasialue, koska mä ajattelin, että tää lattia tässä... Eiku hetkonen. En mä tähän sitä lasia itse asiassa haluakaan. Tää on kyllä lasin tuhlausta, mutta aivan samaa. Lasin tuhlausta tai ei, niin I don't care, koska nytten... Mä laitan ton vähäksi aikaa tohon. Ja nyt tehdään tällaisia palikoita, koska mä oon pyydetty tekemään kaikkea linnaa ja tällaista. Niin mitä jos mä teen tähän semmoisen mini-linna-alueen, että mä en niinku sellaista isoa linnaa ainakaan toistaiseksi tee, mutta mä teen tähän mun taloon semmoisen mini-linna-osuuden. Vähän niinku kolonissa, mutta tässä siitä tulee varmaan vähän paremman näköinen. En siis tiedä, mutta veikkaan, että tässä tulee vähän paremman näköinen kuin kolonissa. Ehkä, maybe, maybe, pidetään sormit ristissä. Mun pitää vaan keksiä, mihin kohtaan mä laittaisin sen... Jutun niinku silleen, että mä saisin niinku tänne vaikka itselleni hissin, millä mä pääsen ylös ja tälleen. Olisiko niinku tässä kohtaa reikä hissille? About tässä kohtaa, joo. Esimerkiksi niinku näin, ja nyt mun pitää saada tohon vielä eteenkin tätä lasia, ettei se niinku hello Fisu. Ettei se mene aivan niin kuin huonosti. Fisu, älä tuu tänne, tää tuo nyt erittäin vaarallinen vaihe kuin huikamalla. Kun mä laitan tätä kuplaa, ja nyt se kuplan pitäisi sitten, sitä mukaan kun mä sitten lopulta lisään vettä, niin hetken ton kala saattaa tulla pahimmillaan tonne. Mä laitan loppuasti. Mä laitan tää tällaiset, niin mun kala ei tuu sinne. Olisiko tää nimiehdotuksia tälle? Tällä on niinku joku nimi, joku kiva nimi. Sanokaa jotain nimiä, niin mä otan sieltä ententententen, eli mentten tyylillä nimen. Tähän laitan niinku kyltti näin, ja sitten kyltti näin. Tää niinku estää sen veden... Kuulinko mä tuolla plublutusta? Toivottavasti noi plublutukset on ihan niinku plublutuksia, ettei ne on niinku mitään, että tuo vesitsompea yhtäkkiä se olisi pelottavaa. Mut joo, plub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 l
sun pitäisi niinku... Noin. Kuplat. Toimitteks te? Toimiks ne nyt? Nyt ne toimii, eli jokainen noista pitää olla täytettynä. Oi kamala, mikä pomppo! Nää pomputtaa aivan sikana. Oh my. Oh my my, tämähän on niinku trampoliini. I don't know if I like it or not. Mä tarvitsis painaa hyppyä, niin tää pomputtaa mua. Oh my god, meni väärään kohtaan. Tohon kohtaan ei tullut vettä ollenkaan. Tänne valoa elämä, ettei tänne herää creepereitä sun muuta.
Eli täällä olisi niinku tämä mun pikkuinen alueeni, mihin tulee kuplia tuolta. Mut joo, tästä tulee niinku sitä... Tai tästä ei vielä tule sitä linna-aluetta, vaikka tässä onkin tätä kiveä, mutta tästä ei silti tule sitä linna-aluetta niin kuin aivan kokonaan. Että tähän tulee jo tällainen niin kuin nämä kivireunat. Mutta tästä tulee semmoinen, yrittääkö toi Trumpi keksi reittiä niin kuin tänne vai onko hänellä ongelmia? Hänellä taitaa olla ongelmia. Mutta tästä tulee niin kuin semmoinen mun uusi makuuhuone lukaali. Kun mä ajattelin, niin kuin, että tästä tulisi semmoinen... tosi avoin, että tähän tulee niinku vaan lasia tänne. Että on niinku oikein tällainen avara, mistä näkee koko tämän mun paikkani. Olisi pitänyt ottaa silkin kosketus mukaan. Mä sanon suoraan, että mä en oo Aquanikua vieläkään sisustanut, koska mä en tiedä mitä mä sisustan sinne, koska alkuperäisenkään mä en ikinä laittanut mitään. Se oli sisusteeton. Jos tähän sitten laittaisi niinku tällaisen kaiteen, tänne näin oikein silleen niinku, että really? Yhtä vaille. Ja sitten laitetaan väliaikaissohdut tänne silleen näin. Beautiful. Ja nämä sohdut kyllä vaihtuu myös. Mutta tohon kohtaan itse asiassa tänne näin. Mitenkö me saatais semmonen portaikko, että jos niinku tää otetaan tästä pois. Se menisi niinku näin. Miten nämä portaat menee? Näin. Näin. Ja sitten tähän pitää saada yksi tasainen näin. Näin. Ei se menisi niinku noin. Pitäisikö mä ottaa nää pois vai jättää ne tohon? Ei se tähän tulisi niinku yläkertaa tänne näin, mutta tämä yläkerta on siitä vähän erikoisempi. Mitenkä mä ajattelin tämän oikein loppuun asti? Paperilla kaikki näytti niin hyvältä ja täydelliseltä ja tälleen, mutta nytten se ei sitten niinku oikein kuvasta tätä mun ajatustani loppuun asti. Tänne tulee tällainen lasiaita, niinku about näin. Ja sitten tänne tulee näitä portaita tänne sivulle. Tää ei olekaan just semmonen talo, että ollaan niinku heti siellä niinku sisällä, vaan täällä mennään niinku ulkopuolellakin vähän aikaa niinku. Tästä tulee semmonen stylistinen, ja kyllä vain mä keksin tota ratkaisua tässä lennosta päästäni, koska paperilla mä en suunnitellut näitä niinku reittejä, mä suunnittelin vaan nämä kerrokset. Ei, tähän tulee sain mini-akvaario tähän kerroskohtaan. Mä en tiedä, laitanko mä tänne mini-akvaarioon mitään ihmeellistä, koska idea on vain se, että me saadaan semmonen vetinen tunnelma. Oh my god, mä huomasin äsken, että tää rupee jäätymään tää vesi. Ei täällä noin kylmä voi olla. Ei täällä huono voi se, että kun mä oon rakentanut tän tänne vuoristoon tän mun alue... Niinpä tietenkin. Niin, tän takia tää rupee jäätymään tää vesi. Eli vuoristoalueella huono puoli on se, että täällä on lunta. No tehdäänkö sitten semmonen operation, että vuorataan tää äkkiä. Laitan tähän kattoja kaikki niin nopeaa kuin me saadaan, ettei tänne tuu näitä jääkohtia. Eli jos tää ois niinku tällä korkuudella, että ne mennään niinku näin. Sitten mä niinku taitan tähän vielä yhden kerroksen tätä ja toi jää. Mä en halua jäätä sinne. En halua jäätä. Eli näin. Tää kattoalue. Tänne vähän soihtuu, että tää lumi lähtis niinku pois täältä. Niinku että I don't like the snow. Ei näin ja näin. Ja sitten tähän kohtaan mä laitan seinää itse asiassa. Eli jos tähän kohtaan laitetaan seinää, niin sitten ei näy tätä. Niin on, tähän tulee tällainen. Tällainen jämerä juttu. Ja tähän voisi tuoda vaikka seinää kanssa, ettei tuo näy tämä ihmeellinen. Ihmeellinen kohta tässä. Ja sitten, mitäs mä oon ajatellut, niin tähän tulee se pieni linna-alue. Eli soihtu uuh no. Ei kun mä sain sen. Ei sittenkään mitään, mä sain sen. Jei. Ei, tähän tulee sellainen pihskuinen, kun linnoissa on semmoset jutut. Niin tähän tulee semmonen pieni jutsku myös. Niin kuin näihin reunoihin tulee niinku semmonen. You know, mä en osaa selittää, mutta semmonen jännä. Kyllä te tiedätte linnoissa. Tästä mä en kyllä tiedä, laitanko mä tää umpeen vaiko enkö. Saa nähdä. Iso kysymysmerkki. Ehkä ei, mutta tää lumi ärsyttää mua. Ja tää vesisade. Niinku. Eli jos tää olisi nyt tällainen täältä ylhäältä. Mä voisin ottaa tänne soihtuja oikeastaan aika urakalla tänne ylös, ettei tänne herää zombeja. Koska mä haluan, että mun taloni katolla on zombeja. Mut sitten mennään täältä alas. Tää on lunta.
Joo, so disgusting. Äkkiä, kaikki ikkunat kiinni, ettei tule enempää lunta. Joo. Miten mä saan tämän... mä tiedän, miten mä saan tämän lumen pois. Noin, lumi, kaikkoa täältä. Minä käsken sinua kaikkoamaan täältä pois. Noin, manataan se lumi pois kirjaimellisesti. Tadaa! Nyt täällä ei ole lunta enää yhtään. Tästä tuli jotenkin semmonen kauheen karu tai semmonen. Mä ajattelin tästä semmoista tunnelmallista ja mukavaa, mutta tää on vähän tämmönen kylmä ja kolkko ja karu. Niin kuin, mitenköhän tämä pelastetaan, tää kylmä kolkko karuus? Haetaan kenties tummaa puuta ja laitetaan sitä tänne. Vai laitetaan kenties... mattoja! Olisiko silleen, että mä laitan tänne laita vähän niinku puuta kiven tilalle, niin saisiko se tästä vähän lämpösemmän niinku semmosen... Että tähän tulisi vähän niinku lämpösempi tunnelma, kun täällä on puuta. Mä en siis tiedä, mutta mä yritän niinku saada tästä lämmintä. Pitäisikö mun sitten kaivaa tääkin niinku kokonaan tästä pois? Ja sitten mä laitan niinku tää puuta tämän koko lattian, niin se kolkko ja karu lähtee! Maybe. Näitä mä ajattelin, että näitä tulisi niinku tähän kohtaan. Näistä saa semmosen kivan semmosen pikku elementin. Ja sitten sänky, mutta tässä on vasta sininen toinenkin sänky, mutta tässä olisi niinku sänky. Näin niin se bang bang bang. Okei, tässä voi oikeasti hyppiä, mä unohdin kokonaan, että se on nykyään silleen, että siinä voi hyppiä. No sitten yöpöytänä voisi toimia tällainen ja sitten... Tämä ei olisi symmetrinen. No aivan sama. Mutta tähän saa tuo kyllä kirjahyllyosuus itse asiassa. Noin. Ja sitten, pitäisikö tämänkin olla kirjahylly? Noin, siinä on toi hylly. Lisää hyllyjä ja tänne se puunpala meni. Ja sitten, mitäs muuta, niin nämä taulut. Mihinkö mä taulun laittaisin? Tähän. No okei, siinä on tommonen taulu. Miksi sama taulu? En mä halua samaa taulua. No okei, toki on parempi taulu, vaikka mä en tykkää siitä. No sitten täällä näin. Tätäkin pitäisi sisustaa. Olisiko tähän kiva... Okei, se on tuommoinen judotaulu. Mulla olisi nyt täällä valkoista ja punaista mattoa. Olisiko jo semmoinen hieno, että tähän tulee niinku punasta. Ja se tuon reunoille niinku tulisi valkosta. Että olisi niinku koristeellisesti tällainen valko-punainen tää matto. Tuiko mieleen vähän toi Minecraftin sänky tästä mun matto-aidiasta, mutta... Ei. Mutta ihan kotoisa tällainen pikku sisustuselementti. Ja sitten tänne alas joku toinen samantyylinen, niin saada vähän niinku... Kyllä tää itseasiassa on ihan mukava. Tää on tämmönen tunnelmallinen. Se olisi nyt siinä. Ja sitten mä voisin mennä tutimaan tähän uuteen kämppään silleen, so lovely. Ironilla ja soihduilla tehdään näitä lyhtyjä, niin näitä mä niinku ajattelin tänne. Jos tähän laittaisi niinku tommoset, se on tämmönen kattokruunu vähän niinku. Ja sitten tänne ylös, mä ajattelin laittaa niinku samalla taktiikalla tämä pois täältä näin alkujaan. Eli jos tähän kohtaan tuisin se ole kenenkään tiellä, sinä lähdet pois siitä, noin. Okei, että käytetään näitä nyt kerrankin, kun näitä kerta tässä pelissä on. Mä oon pari kertaa käyttänyt näitä, mutta en niin kauhean montaa kertaa. Kauhean keskelle mä en voi laittaa näitä, koska tää on niin matala tää mun katto, että ne tuis mun tielle vaan. Mutta laitan tää lasi tänne, noin. Noin, tännehän vois melkein laittaa takan ehkä. Maybe. Mut joo, tätä mä vielä mietin, laitanko mä tähän lasia, mutta. Nyt kun se sänky on kerta täällä ylhäällä, tää on niinku mun uusi home, mä silleen, hyvää huomenta meitsin maailma. Tää näkyy mukavasti kaikki, ja katsotaanpas pitääks mun uusia, tai pitääkö, saanko minä kunnian uusia tilaajalukuaan. Minä saan kunnian uusia sitä, jee! Hip hip hurray! Mä saan kunnian uusia sitä, hip hip hurray, I'm so happy! Eli tilaajaluvun korjaaminen. Meidän pitää laittaa nelosesta vitonen. Ei, teitä on 225 000 tasan melkeinpä. Nyt mä tiedän, miten saadaan vito ehkä. Jos mä laitan tähän näin ja näin. Joo. Aivan. Olen kärryillä. Laitan näin ja sitten otan tämä tästä pois. Nyt se pitäisi olla vitonen kaikella järjellä. Noniin. Tältä näyttäisi tilaajaluku tällä hetkellä. Perfecto. Tervetuloa kaikille uusille. Ja täältä näyttäisi mun taloni uudistus. Näyttää aika good, vaikka itse sanonkin. Miksi mun kissani on tuolla? Voi kissaparat, kun niitä on työnnetty. Mennään jonnekin semikorkealle ja ihaillaan tätä. Ihaillaan Kalevin kanssa. Kalevi, oletko ylpeä minusta? Vastaa minulle, Fredo.
Ei näin. Akuanikua, sä vähän hämäät mua noin lehtien takia, mutta kokeillaan, jos me päästäis jotenkin. Mennään vaikka tästä, tästä kohdasta näin puilla ylöspäin. Kale, vielä välitä, tää on vaan väliaikainen, ei tähän oikeesti jää tällaista, niinku älä, don't worry. Ei tällainen näin. Mitä mieltä ootte tästä uudistuksesta? Do you like it? Do you like it? Mä tykkään tästä, mun mielestä tää on ihan nice. Mä vaan mietin, pitäisikö tohonkin laittaa jotain, koska toi lasi, tosta menee kiveä, mut sit tossa menee lasia. No let's see, mut kertokaa toki oma mielipide, mitä tykkäätte, ja kertokaa, mikä mun edellisen makkarin täytteeksi tulee, ja kertokaa sitten vaikka, että mitä olettaisi tuonne ylimpään kerrokseen, koska toi on makuuhuonekerros, niin mitä tonne tulis? Ja muistakaa painaa mottiin, muistakaa painaa tilossa pulaa, klikata nimerkkiin, siellä on 1900 plus pelivideota, ja tältä erää se olis moikka! Semmonen.